että mitä hän viittiagale. Hei, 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 hei! Moi, moi, moi! Illalla 22, 2.00. Peter. Oikein mukavaa tiistai-päivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille täältä takahutlerista niin sanotusti. Täällä sitä ollaan. Minäpäs ajattelin maistella kuulkaas tällaista dippikanaa. Hyvän lenkin kävin heittämässä ja tuolla metsän siimeksessä myöskin reippailemassa. Tätä mä en nyt rupee aukomaan. Maistan vain tässä pikaisesti. Ja arvatkaapas, mitä on juomaksi. Vanilja jaffaa. Ja mä maistoinkin jo, niin omasta mielestäni jaffa, keltainen jaffa ja vanilja ei. Mutta sitten taas Coca-Colaan vanilja kyllä sopii kuin nenukki viehän. Siitäpäs, ei kun maistelemaan. Äyräjyystöä taitaa jokin olla. Ja oisko sweetsille jotain soosia? Ui. On. Nyt täytyy sanoa, että on. Mutta arvosanaksi dippikanalle 6/5. Ihan törkeän hyvää. Ja illalla 10 aikaan tulkaapa taas linjoille.